No niin, ja oikein hyvää iltaa taas jälleen kontentikatsaukseen. Ja, mitähän päivän puheenaiheita? Mun mielestä tänään ei ole oikeastaan ole mitään puheenaiheita liittyen oikeastaan mihinkään jalkapalloon liittyvään tai mihinkään muuhunkaan mielenkiintoiseen FIFAankaan liittyvään, joten alkuspiikissä puhutaan pelkkään nonsenseja, eli ei oikeastaan yhtään mitään, kun näistä objektiveihin päästään, eli nytten. Ja onko täällä tullut mitään uutta? Vähän näyttää siltä, että ei. Onko Milestoneen tullut mitään uutta? Vähän näyttää siltä, että ei. Joten meillä on pelkästään tänään siis taas Squad Building Challenges. Ja onko meillä tullut tänään mitään ihmeellistä tänään? Laina. Okei, eli näin pystytään kyllä tehdä 99 pelin ajan lainaksi. Käy kyllä sinänsä aika mielenkiintoista, ja itse henkilökohtaisesti en kyllä ainakaan lainoja käytä, ja mun mielestä ne pitäisi olla kielletty jossain Foodchampissa ainakin. Ja mun mielestä lainojen käyttäminen on vaan vähän silleen tyhmää ja omalla tavallaan noloa ja silleen, mutta sinänsä jos nyt miettii niin kuin sen nolouden ulkopuolelta, niin 99 pelin laina, niin miettii, että kuinka usein pelaa jollain SPC-lapulla vaikka just sen 100 peliä, niin mä veikkaisin, että aika monella se saattaa olla just sille, että saattaa pelata just sen 100 peliä, ja sitten saattaa joku muu tulla tilalle, että jotkut pelaa tietenkin enemmän, tai joillain lapuilla pelaa enemmän, mutta sinänsä jos miettii, niin ei huono value, ottaen huomioon, että todennäköisesti tulee aika lailla melkein ilmanen tämä lainalappu. Mutta mennään katsomaan näitä oikeita lappuja, eli täällä on Dortmundin lappu, ai. Meikäläinen Dortmund-fani kyllä kelpaa aina. Ja Bynoe Gittens, mikä on tällä kaudella pelannut kyllä yllättävän hyvin, ottaen huomioon, että on aikaa sinänsä niin kuin tuntematon nimi. Ja tupla neljän tähän high medium, 92 pace, 90 dribbling, 80 shooting, 82 passing. Ja tosiaan Dortmundhan tällä hetkellä on jaetulla ykkössijalla Bundesliigassa, joten mahdollisuudet Dortmundin voittamiseen tästä ottelusta on hyvin isot. Ja joku 94 pace, 92 dribbling, 86 shooting, 84 passing olisi kyllä aika maukkaan näköinen kyllä kieltämättä. Pystyy myöskin pelaamaan tuolla toisella laidalla, mikä on kyllä aika siistiä. Pace, hyvä. Shooting, hyvä. Tai hyväkö. Finishing on ihan jees, mutta muuten on kyllä vähän ehkä heikomman puoleinen. Passing myöskin on kyllä vähän heikohkon puoleinen, koska itse kyllä ainakin laitukellakin tykkään tuosta long passingista, että se olisi mahdollisimman iso. Mutta short passing löytyy ainakin 90, eli siitä ei mitään valitettavaa. Dribbling, agility balance aivan kunnossa, muuten ihan jees. Kompusuke voisi olla ehkä vähän isompi, mutta ei mikään katastrofaalinen. Jumpingia löytyy, mutta headingia ei niikseenkään, ja tai mikään kauhean pitkään pelaa, tai sekin aika hyödytön. Joten tämä lappu kyllä mun mielestä näytti paljon paremmalta tuossa niin kuin lapun statseissa. Mutta ehkä in-game statseissa tämä nyt ei ehkä ihan niin ihmeellinen kuitenkaan loppujen lopuksi valitettavasti ole. Että tosiaan tuolla on aika pientä komposuja ja aika pientä reactionsia. Fysikalissa toi jumping on miltei hyödytön tällä pelaajalla. Strength, aggression, todella huonot. Myöskin toi shot power tosi pieni ja positioningkin aika pieni hyökkäjälle. Ei oikein niin kuin en mä nyt oikein itse kauheasti sytyttele, ja tosiaan tuo long passingin puuttuminen vielä siihen päälle, niin sekin on kyllä ehkä vähän ongelmallinen, että ei ehkä ihan mikään maailman ihmeellisin lappu kuitenkaan loppujen lopuksi. Ja sitten meillä on täällä Benjamin Henriks, eli laitopakki RB Leipzigistä, ja tuolla Leipzigillähän ei ole kausi kovin hyvin mennyt, tai se ei ainakaan alkanut kovin hyvin, mutta en muista nyt ihan tarkkaan, onko sieltä noussut jo, kuinka lähelle noita eukopelipaikkoja, mutta joka tapauksessa pace, ihan mukavan näköinen dribbling, ihan mukavan näköinen laitopakille, siis todella hyvän näköinen laitopakille, defending hyvän näköinen laitopakille ja physical vielä ihan jees, ja ei ole oikeastaan käytännössä treittejä, joten ihan mukavan näköinen, passingikin on ihan ok ja pystyy pelata tavallisia pelipaikkoja, eli right back ja right media ja 3 tähän skillit, 4 tähän weak foot löytyy, eli siitäkin ihan jees, joten ihan value kyllä vaan näyttää olevan, siis mä veikkaisin, että yksi koodi vaatii, että ei kovin kallis oo, niin Bundesliga-jengiä, jos joku käyttää, niin voi olla ihan hyväkin siihen, ja vaatii pelkän 84 koodi, nyt on kyllä aika hyvä, hyvin hinnoiteltu SPC, siis joo, mä tiedän, että Bundesliga ei kovin paljon tässä pelissä käytetä, musta tuntuu, että mä en ole nähnyt tyyliin yhtäkään Bundesliga-jengiä, tai missä olisi jotain puolet Bundesligaa, niin musta tuntuu, että sen takia näiden hinnoittelu on vähän pienempi, mutta jos
Leipzig voittaa, niin tästähän tulee ihan loistavan näköinen laitopakki. Ja Bruno Gittens, mikä nyt todennäköisempi voittaja tästä on, sanoisin näin, niin tällä hinta on 82 ja 83, eli hyvin halvalla lähtee kumpikin lappu. Ja mun mielestä niin kuin meta-asteikolla Henriks on kyllä parempi kuin tämä Bruno Gittens, mutta kummatkin ihan mukavia lappuja, jos haluaa niitä käyttää. Ja joo, mennään katsomaan, onko täällä mitään muuta tullut tänne. Näyttää vähän tyhjältä. 85 plus player pick on edelleen. Ja tosiaan, mä oon nähnyt aika monen tekemään toi mid-icon player pickin. Ja on kuulemma ihan älyttömän huono value. Siis, mä katsoin tosiaan jossain ryhmässä, kun kaverit laittoi kuvia, kun avasi kahta tämmöstä. Niin sieltä tuli pelkästään jotain niin kuin Ashley Colea ja Van Basteneita ja tämmösiä, niin ei vaikuta kovin valuelta. Ja sitten meillä on tää tavallinen 85 plus player pick, mutta musta tuntuu tällä hetkellä, että meikäläisellä ei ole kyllä kamaa tehdä tätä, koska mulla on jotain isoa kamaa, kyllä ihan jonkin verran, mutta sitten just tämmöistä pientä kamaa, mulla ei ole niinku yhtään, ei yhtään, joten me joudutaan nyt jättää tää tekemättä valitettavasti, mutta jos te avasitte tän, niin sanokaa ihmeessä, että tuliko sieltä yhtään mitään. Mutta mennään vielä Footbinin katsomaan, että saako Bruno Gittensista tai Henriksista hyvän näköiset. Musta tuntuu, että kummastakin saa kyllä ihan ok näköiset. Mutta Bruno Gittens on aika paljon laikkeja, 73% tykkäyksiä ja Henriks on saanut puolet ja puolet, mikä on vähän outo. No okei, tohon hintaan ehkä, jos tuon nyt toi 57 kun ottaa tohon noin, olisiko tää marketissa niin paljon, tuskin ois, mutta siis mun mielestä kuitenkin ihan hyvä valu SPC, koska ei mitään iso kokonaisuuspelaaja vaadi. Ja tämähän vaati sen 84-skuodin. Voiko 84-skuodin vaatia tai maksaa noin paljon tällä hetkellä? Ja mä tiedän, kai se maksaa sitten. Mutta joka tapauksessa. Tosiaan. Niin, mun piti katsoa vielä, että tossa oli jotain huhua, että tulisi uusia ikoni-SPC:itä. Niin katsotaan, että oliko ne tullut nytten. Vähän näyttää siltä, että ei ole tullut vielä. Sieltä tuli muistaakseni tulossa... en muista kyllä. En muista kyllä, ketä sieltä tuli tulossa. Olisiko se tää Vidic, kun se nyt tässä on? Ja olisiko se ollut Barnes itse asiassa, kun sekin on täällä? Niin, se on kyllä vähän niinku ikävää, että on tuollainen downgrade. Että ottaa huomioon, että meillä oli kuitenkin SPC:nä just joku Hugo Sanchezin lappu ja ollut Garincha, Jorginho. Ja sit meillä nyt tulee tämmösiä linjakkeita Barnesia ja Vidicia, niin se on ehkä vähän ikävää. Mutta Bruno Gittens, aikamoiset massiiviset upgradeit saanut kyllä jokaisen statsiin, kun hopeasta noussut tähän näin. Ja tosiaan, miksei täällä ole chemstyleja saatavilla, kiitos. Ja mikä mä tällä laitetaan taas? Musta tuntuu, että finisher, kun tälle se on oikein vaihtoehto, että nostaa finishing 99, nostaa tuo shot pullback ihan mukavasti, nostaa positioningin mukavasti, agility, balance, dribbling, kaikki 99, niin tästä saa kyllä oikein laadukkaan. Ja tosiaan, jos tää sen vielä plus 2 saa, niin kyllähän tällä finisherilla on ihan mukava näköinen lappu, että 94 pace, 97 dribbling, 92 shooting, ja 84 passing siihen päälle vielä, niin ihan mukavan näköinen lappu. Ei siinä mitään, mutta musta tuntuu, että vaan Bundesliga ja se, että tämä nyt ei ole mikään groundbreaking lappu, joka loppujen lopuksi niin ei ole kovin houkutteleva, paitsi niille, jotka on Dortmund-faneja, eli meikä, plus sitten niille, joilla joku Bundesliga-jengi on. Ja sitten meillä on Benjamin Henriks, niin piti muuta sanoa tuosta Bruno Gittensistä, että tosiaan siellähän se Sadio Mane on vissiin edelleenkin tehtävissä, muistaakseni, ellei se on just loppumassa siellä, tai just loppunut, niin musta tuntuu, että aika monella Bundesligaa jengi käyttävällä on se Sadio Mane siellä, niin sen takia toi Bruno Gittens ei välttämättä niin paljon houkuttele. Mutta Henriks, en muista onko Bundesligassa mitään kovin kummosia laitopakkeja, niin kuin ainakaan tuonne oikealle puolelle, mutta mun mielestä tää kyllä näyttää ihan jeesiltä, ja miksei tälläkään nyt ole näitä chemstyleja tuolla saatavilla, kiitos. Ihan simppelisti sanoisin, että joko ankkuri, jos haluaa puolustavamman, tai sitten jos haluaa enemmän syöttövoimaisemman, mikä minä laittaisin, niin olisi backbone, koska nostaa tuon defendingin fysikaaliin ihan hyvin, pace valmiiksi hyvä, niin nostaisi tuon passinginkin ja long passingin plus 8, niin long passing on siis 82, niin mun mielestä se olisi oikein jees, pystyn olla tänne pitkiä syöttöjä helpommin jollekin laitahyökkäjälle esim. Ja muutenkin nämä defendingistat sitten tulee todella hyvän näköiseksi tässä kohtaa. Ja no ei tässä oikeastaan mitään muita hyvän näköisiä chemstyle ehkä ole, että ehkä joku Shadow, mutta musta tuntuu, että Shadow ei ehkä ole niin kuin laitopakille tässä pelissä ainakaan ihan se kaikista hyödyllisin. Mutta no, vähän niille, jotka ei ole Bundesliga-jengi, niin ehkä vähän mitään sanomatonta kontenttia.
Mutta kyllä mä sytyn aina, kun näistä tämmöisistä pelaajista tulee. Ja sitten tietenkin mun mielestä nämä Showdown SPCt on muutenkin todella 5-5 ihan vaan sen takia, että ne liittyy tähän oikean elämän futikseen, niin se tuo vähän semmoista intoa kattoa vielä, että jos jonkun lapun oma jengi tekee, että voittaako se oma pelaaja ja näin. Mutta joka tapauksessa, kiitos katsomisesta. Minä kyllä olen taas uutta kontenttia, jotka toivottavasti taas heti huomenna, ja voisi tulla jotain semmoisia Super Hyper Showdown SPCitä vielä, mikä saisi semmoisen kunnon hypen aikaiseksi, niin kuin se Clyburg SPC aikoinaan. Siis se, silloin kun Clyburg Showdown tuli, en edes muista kuka se toinen pelaaja siinä oli, niin silloinhan se kauden peli oli Hollannin liigan katsotuin peli, pelkästään sen takia, että siitä oli Showdown SPC Fifassa. Joten joo, semmoisia SPCitä mä kaipaisin. Mutta joo, kiitos katsomista, mennään kyllä sitä uutta kontenttia, ja hei hei.